Mennään 30. päivä maaliskuuta 2017. Mä näytin tätä sänkipeltoa. Nää rupolmo nykyään jo harvinaisempia kuvia tälläkin alueella. Symbolisoi tätä tilannetta nyt aika hyvin. Eli 2007 Putin sanoi, että hei, tule toimittamaan yhtään ainoa kiloa uraanipolttoainetta länsimaisiin reaktoreihin. He toimittaa jatkossa kaikki polttoaineensa vain ja ainoastaan venäläisille laitoksille, omille laitoksille. No, tilanne jatkuu siitä siihen mallin, että vuodenvaihteessa 2017 alussa Euroopan suurin, huomaakka, Euroopan merkittävin suurin uranin polttoaineen tuottaja Areva meni konkurssiin. Siitä ei ole mennyt mukaan muutama kuukausi eteenpäin, niin tänä päivänä mä luvin riemullisen uutisen. Sanottiin, että myöskin maailman suurimmat uranin tuottaja, uranipolttoaineiden tuottajat, ydinvoimaloiden tekijät, Westinghouse ja japanilainen ydinimperiumi Toshiba, molemmat konkurssi. Ja tämä on nyt mielenkiintoista, että Trumpi, siis ensimmäiseksi ilmoitti tämä Shell, että he lopettavat atomibisnekseen satsaamiseen, että he siirtivät tähän offshore-tuulivoimatoimintaan ja aurinkovoimaloihin. Sanoit, että se on niin paljon ylivoimainen tekniikka. Halpuus, siinä sanoit, että 40% on taas pudonnut sieltä kustannuksesta alaspäin. Ei kannata satsata mihinkään muuhun. No, Trump ilmoitti tuossa pari päivää sitten, että hän vapauttaa näiden vaihtoehtoisten energioiden. Hän puhui nyt siinä kivihiilestä, kaasusta ja tämmöttistä, mutta kuitenkin niin näiden painostamiseen. Ydinvoimateollisuus ei voi enää ruveta painostamaan niitä alas. Ja heti sen uutisen jälkeen päivän päästä niin ilmoitettiin nämä ydinvoimaloyhtiöiden romuttamiset. Amerikassakin kuulma useita ydinvoimaloja työmaita jää kesken ja sanot, että ei mitään jatkoa ole odotettavissa. Kannattavuus kadonnut aivan täysin. Vielä jäätäkin hiukan jäljellä. Noin. Suomessa on kuulunut outoja uutisia. Täällä on nyt sehän trampanut, kulkenut nämä Venäjän Putinin porukoita ja sitten Medvedevin syytteessä lahjuksista, korruptiosta, mielenosoituksia. Ja sitten on Suomessa kävi myöskin tämmöinen kiinalainen valtuuskunta. Ja ne on tehnyt Sipilän kanssa, mutta ennen kaikkea on tehty myöskin tämä Suomen presidentin kanssa ihmeellisiä kytköksiä ja Niinistön kanssa ihmeellisiä diilejä. Ja niin se on outoa niissä diileissä se, että sanotaan, että ei saa olla todistaja, jopa henkivartija tajetaan pois niistä kokouksista. Ja nyt kulkee vahva tieto. Teemu Vehkalo on sanonut, että Suomi on tehnyt diilin siitä, että koko Pohjois-Suomi ja Itä-Suomi on alistettu nyt sitten Venäjän sotilasvallalle. Eli nämä uraanikaivamissopimukset. Eli nyt on ongelma se, että Suomessa on 6 kappaletta ydinvoimaloita. Niihin ei toimita nyt sitten Arevat, ei Tosipat, ei Westinghouset. Mikään näistä ei enää toimita polttoaineita, koska ne on konkurssissa kaikki.
Ja Venäjä ei myöskään toimita niihin voimalaitoksiin polttoainetta, koska Putin sanoi jo 2007, että he toimivat ainoastaan ja vain venäläisille reaktoreille. Ja nyt on tehty tosiaan tämmöisiä ihmeellisiä hämäriä kytkyksiä ja diilejä. Maailmassa ei tule enää polttoainetta oikein mistään. Oi jauttiko sentään. Ja Suomessa ollaan oltu hiljaa. Ei niinku sanan sana koko asiasta. Lehdistä vaikenee, kukaan ei puhu mitään. On tää uskomaton kuvio. Siis Suomella on 6 maa täynnä. Koko Suomen valtio on käytännössä 100-prosenttisesti riippuvainen ydinvoimasta, koska kaikki energiamuodot on, kaikki energia tehdään ydinvoimalla. Ja nyt yhtäkkiä huomattiin, että että tosiaan, että meillähän ei ole polttoainetta mistään. Ja se on kuvaava se, että mä olen ollut ensimmäinen henkilö, kun silloin jo 2008 rupesin puhumaan tästä, että kysymään TEMin kokouksissa ja näissä kaikista, että mistä luulette samaa polttoainetta, kun kaikki toimittajat lopettaa. Näin on nimenomaan käynyt. Polttoainetta ei tule mistään. Lehdistö vaikenee, supo hiljenee. Ai jäättikö sentään. Se tuli oikeastaan niin kuin sanotaan, että se tuli niin kuin salama kirkkaalta taivaalta tänä päivänä. Toinen asia. TVO:n neuroottinen tarkoitus on ollut alusta lähtien myrkyttää suomalaisten ruokapöytiä. TVO:n oli, siellä oli kirjolohen kasvatusta, siellä oli siian kasvatusta, siellä oli rapujen kasvatusta, monnia ja ties mitä. Siellä oli vaikka mitä. Siellä oli viinirypäleitä, siellä oli kallankukkasia. Mitä kaikki asiat tehtiin, maissia, kaikennäköisiä tämmöisiä yritetty. Rapujakin oli valtavat määrät. Mä tein julkisen jutun siitä. TVOssa tapahtui iso ydinkatastrofi siellä. Ne tapoivat plutoniumilla miljoonittain rapuja. Ja syy oli se, että kun mä paljastin sen jutun, niin markkinat romahti. No, harva sitä tietää, mutta kun on kerran tämmöinen illuminaate tullut käsky, että Suomen kansa täytyy tappaa radioaktiivisella myrkytyksellä, niin nyt mä kuulin taas uuden tiedon. Nyt siinä on TVO vähiääni hommamassa sinne kalankasvattamoslaitokselle, niin tämmöisiä no 10 sentin mittaisia semmoisia kellertäviä katkarapuja joku eteläisestä tuot noin. Ja sitten niitä ruvetaan kasvattamaan vähiääni hotelli- ja ravintoloiden ruuaksi ydinvoimalla lauttessa, nimenomaan TVOlla. Kukaan ei puhu mitään, kukaan ei tiedä asiasta yhtikäs mitään, täysi hiljaisuus vallitsee. Minä kyllä aina nämä tiedän. Saan nämä tiedot selville. Ja ajattelin tehdä tästäkin julkisen numeron. Joo, että jos rupeaa olemaan markkinoilla tosiaan näitä keltaisia 10-senttisiä katkarapuja, niin tiedät, että ne on tehty TVOn ydinilluminaati hallittamalla systeemillä ja sisältävät vaarallisia määriä plutoniumia, tritiumia, deuteriumia, kobolttia ja muuta, radiumia. Aivan käsittämätön juttu tämäkin. Ja se on just outoa se TVOn tyyli. Täytyy saada kaikki suomalaiset degeneroituja ja sterilisoitua tällä radioaktiivisella paskalla. Siinä on se ero, että Fortumilla on aio ollut tämmönen doktriini, että heidän täytyy päästä myrkyttämään kaukolämmöllä helsinkiläiset ja koko Etelä-Suomen paskaksi. Sitä ne on haaveillut aina.
Siellä sai liliuskenkä ja monen muunkin näitä hankinten takia. TVO on kyllä puhunut hyvin vähän näistä kaukolämpösysteemistä. Täällä ei puhuta Pori eikä Rauman kaukolämmityksestä oikeastaan lainkaan. Mutta tämä ruokapuoli on ollut aina TVOlla se merkkituote. Täytyy ruoan kanssa myrkyttää miljoona kanssa. Tuossa juuri sanoit, että suomalaisia 5,5 miljoonaa liikaa on. Liikaa on, että tarvitsisi saada degeneroitua, tuhottua tämä suomalainen geeniperintö. Ja tämä lähti koko tämä systeemi liikkeelle 45, kun Stalin alkoi järjestelmällisesti tappamaan miljoonia sotavankeja, saksalaisia sotavankeja tuolla uranikaivoksissa. Stalin huomasi, että ihmiset tekevät sitä säteilyä, kun kuolee, kun kärpäsi siellä. Ja tämä meinasi tämä Stalin, että täytyy ruveta kehittämään tämmöistä uranushumanus ihmisrotua, mikä kestää valtavan paljon säteilyä ja voidaan lähettää se semptihinkin paikoihin, missä on ydinvoimaa käytetty. Että ne selviäisivät semmoittessakin alueessa. Sehän kuului tämmöisiä sairaita kokeiluja. Siellä oli muun muassa apinoja, koriloja ja ihmisiä risteytetty ja tehty vaikka mitä ihmeen kokeita. Mutta sitten kun todettiin, että ei tämä oikein toimi, niin sitten meinattiin, että tehdään sillä tavalla, että viedään DDR, Saksahan valtavat uranitoimitukset, Ronneburg, Wismut, DDR. Ja annetaan, kun ihmiset kuoli, 90% työntekijöistä kuoli alle 50-vuotiaana säteilyyn. Ja meinaat, että ne ihmiset, kun siitä etipäin selvisivät, niin annetaan niitä lisääntyä. Amerikassa tällä systeemillä tuhottiin kantaväestöä, intiaaniväestöä, kaiken näköisiä mustaa miestä. Siellä pistettiin Lahtiin. Australiassa taas uranin kanssa tapettiin aboja, aboriginaaleja. Ja katsottiin, että jos sieltä saadaan jalostettu tämmöinen orjarotu, mikä toimisi ydinvoiman kanssa sitten. Uranus humanus. Mutta nyt tähän tämä tahtipuiku on ottanut näköjä Suomi. Ja Suomi hakee nyt kuvasta sitten, että niillä on tarkoitus tehdä taas 3 uutta ydinvoimalla Suomessa. Fennovoima 2, Olkiluoto 4, Loviisa 3 ja niin edelleen. Niillä on koko ajan sama tarkoitus, tuhoa rajattomat määrät. Tämmösiä. Ajattelin puhua näitäkin nyt taas kameralle, että hiukan tulee jotakin tahtia. Nämä on niin röyhkeitä ja nämä on niin häikeilemättömiä hankkeita. Ja ei sanakaan. Ja tämä juuri nimenomaan, että pääjohtajat, Suomen pääjohtajat, presidenttiä myöten, Sipilää myöten, niin puhuvat, sanovat, että ei edes turvamiehiä päästetä enää kuulustelemaan niitä juttuja. Yksi keskeinen pelko on se, että jos ne tiedot leviää, sitten kun ne aikana tulee meikäläisenkin korviin ja mä teen niistä juttuja, niin se on silkkaa myrkkyä. Näistä ei saa puhua, näistä ei saa levittää tietoa. No, mennään eteenpäin.